Tässä jaksossa Mestiksen kiekkokaupunki tutustuu Kiekko-Vantaan joukkueeseen. Kävimme jututtamassa seuran sisältä henkilöitä, jotka kertovat Kiekko-Vantaan nykytilasta ja toiminnasta sekä miten he näkevät Mestiksen roolin suomalaisessa jääkiekkoilussa. Tapasimme kapteeni Pekka Niemimaan ja kysyimme häneltä, millainen pelaaja hän on kentällä ja sen ulkopuolella. Siviilissä aika rauhallinen, mutta ehkä se sitten vähän niin kuin jää tuolla ainakin pelien tiimelyksessä rauhallisuus pois, että aika tunteella pystyy, tai niin kuin elän siellä sitten, mutta kyllä semmoinen niin kuin omasta mielestäni joukkuepelaaja on, että en niin iso numero yritä tehdä itsestäni, että hoitaa ne omat jutut ja sitten yrittää auttaa, ja tälleen ainakin niin kuin on tullut kokemusta, niin vähän junnuja yrittää auttaa tai nuorempia. Että No me treenataan yleensä aamusi, että kyllä se aamulla herätys ja sitten tänne hallille ja tässä vähän oheistreeniä, jäätreeniä ja sitten oikeastaan treenin jälkeen alkaa sitten se muu elämä. Että mä oon saanut yhdistettyä duunikuviot silleen, että mä pystyn vähän pelien ja treenaamisen ehdolla tekemään niitä. Että mä teen jääkiekkoon liittyen kyllä Ramonetsillä huistinten huoltoa ja terotusta ja terien myyntiä. No kyllä mun mielestä on tosi hyvä henki kopissa, että siellä on aika paljon entuudestaan ja jätket tunsi toisiaan muista joukkoista, mutta se että tässä kauden aikana se on mun mielestä hyvin hitsautunut ja tuolla aika rento meininki kopissa. No kyllähän se, niin kuin, se ettei siellä tarvitse kenenkään jännittää tai että kaikki pystyy olemaan omaa itseään, niin se on ainakin se niin kuin iso juttu siellä, että sitten jos se menee siihen jännittämiseen, niin ei sieltä kentälläkään tule mitään. Että ja vaikeina hetkinä totta kai se, mitä tiiviimpi joukkoja me ollaan, niin kyllä se auttaa sitten kentälläkin. Ja kyllä se varmaan niin kuin tärkeä sarja on tuohon A-junnojen jälkeen, ennen kuin harva jätkä nousee A-junnosta suoraan liikaa. Että kyllä se melkein kaikki on käynyt Mestiksessä pelaamassa kauden tai kaksi. Toisaalta sitten itse tälleen kokeneempana pelaajana, niin se on tehty ehkä näkisin, että tarvittaisiin myös Mestikseen enemmän sitä, että siellä on joukkueessa kokeneempiakin pelaajia, että ei se ole pelkästään niin kuin A-junnojen sarja. Mä näen sen äärettömän tärkeänä roolina, että mehän ollaan tämmöinen kasvattajasarja ja meidän pitää hyväksyäkin se tällä hetkellä, että tilanne on se. Kun ajatellaan, että pelaaja, nuori pelaaja käy sen juniorin myllyn läpi ja on sitä A-junioreissa, niin sieltä on hyvin vaikea suoraan A-junioreista päästä lunastamaan paikkaa liigajoukkueessa, varsinkaan ylemmissä ketjuissa. Niin onko sitten parempi, että tämmöinen erittäin kehityskykyinen nuori menee liigajoukkueeseen nelosketjuun taikka sitten popcorniotastolle, vai että se pelaisi miesten pelejä Mestiksessä isossa roolissa ja kehittyisi sitä kautta paremmaksi liigapelaajaksi. Pääsisi sitten ylempiin ketjuihin suoraan paremmin kehittyneenä. Niin tällä hetkellä mä näen Mestiksen roolin suomalaisessa kiekossa hyvin pitkälle tämän näköisenä, kuten kerroin. Ja taas niin kuin Kiekko-Vantaa, jos katsoo niin kuin meidän pelaajien ikärakennetta, niin ne on nuoria pelaajia, niin kuin Mestiksessä ylipäätäänkin. Että aikanaanhan Mestis oli vähän semmoinen jäähdyttelysarja, että oli vanhempia pelaajia. Mutta nykyään kaikki pelaajat on hyvin nuoria, jotka pyrkii urallaan eteenpäin, niin kuin on meilläkin. Niin me kehitetään niitä nuoria pelaajia, samalla me pyritään kehittämään meidän niin kuin urheilupuolta ja olosuhteita ja meidän toimintaa siten, että me oltaisiin joka vuosi niin taloudellisesti kuin urheilullisesti parempi ja pyritään eteenpäin. Vaikka tämä ympäristö on vaikea toimia, mutta koitetaan kehittää toimintaa niin, että jos vaikka joskus oltaisiin siinä tilanteessa, että näitä sarjajärjestelmiä mietitään uudelleen, minkälainen se ikinä onkaan, en mä ota siihen kantaa, mutta että kyllä meillä on tavoitteellista toimintaa, että pyritään eteenpäin joka sektorilla. Kiekko-Vantaa liittyy sillä tavalla työhön, että me ylläpidetään hallia, tarjotaan sitä kautta olosuhteet heille. Ja tietysti Kiekko-Vantaalla on aika iso ja keskeinen rooli siinä viestissä, joka Vantaalta lähtee ulospäin. Varsinkin urheilun ja huippu-urheilun näkökulmasta.
Eli kun Mestis on Suomen jääkiekkoliiton korkein sarjataso ja se toiseksi suurin, itse asiassa taitaa olla edelleenkin tämä toiseksi seuratuin palvelusarja Suomessa, niin sillä on aika iso ankkuritekijä siinä, että minkälaista viestiä ja kerrotaan ulos Vantaasta urheilukaupunkina ja sitten tietysti, että minkälaista viestiä kerrotaan vantaalaisille lapsille, nuorille ja perheille siitä, että miten Vantaan mahdollisesti ponnistaa kansalliselle huipulle ja sitten tätä kautta miksi myös kansalliselle huipulle. Kiekko-Vantaan isompia yhteistyökumppaneita on K-Supermarket Yliveto. Tapasimme kauppias Jouni Monton ja kysyimme, mikä on hänen omaisuuden jääkiekkoon ja miten yhteistyö Kivan kanssa näkyy kaupassa ja kentällä. Pikkupojasta lähtien pelaan edelleen ikämieskiekkoa PKSn alueella yli 50. Siis koht mahtuu, onko 55 taitaa olla, se on mun pelastus, että pysyy vauhdissa mukana. Ja aikoinaan valmentanut vastuunvalmentajana Hyvinkään ja Ahmossa, siellä pelasi useita vuosia. Ja mä koen jääkiekon erittäin niin kuin tärkeänä asiana olla niin kuin mukana tämmöisessä paikassa. Kiekko-Vantaa on perinteinen kasvattajaseura, jossa on todella laarukas juniorityötä ihan pikkupojista aina A-junnuihin. Ja se on ollut niin kuin hienoa olla mukana seuraamassa täällä Vantaalla kokonaistouhuun. Ja mä arvostan niin kuin yrittäjänä todella paljon sitä, että jos mä annan jotain, niin mä saan myöskin sieltä jotain. Ja mä ilolla katon, kun Kiekko-Vantaan ihmiset käy meillä kaupassa. Vaihtoehtoja on säilyttävän paljon muitakin, mutta täällä asioi tosi paljon Kiekko-Vantaan junioreita, junioreiden vanhempia ja edustuksen pelaajia. Ja se on minun mielestä yhteistyön kaikista tärkein asia. Perusasiat on aina, että on laitamainosta, kypärämainosta, housumainosta. Mutta mä oon yrittänyt niin ottaa tänne, meillä on aika laaja Facebook-seuranta, meillä on aika laaja digimainonta myymälän sisällä. Meillä on täällä 12 isoa TV-ruutua, jos pyörii aina pelien mainokset. Meillä myydään pelien lippuja tuossa meidän kahvi, jos siirtolippuja, jos haluttu laustaa. Voit ostaa niitä vaikka nipus enemmän, niillä pääsee, niin kun ei ole nimetty erillistä niin kun peliä, mihin se menee. Se Kiekko-Vantaa näkyy tuolla myöskin vähän tuolla myymälässä. Ja se on, niin kun, se on tärkeä homma. Sitten pelaajat on ollut täällä, täällä jonkin verran niin kuin sit on sovittu, että he tulee tänne, niin Mare kirjoittaa ja esittäytyy. Mutta kyllä siinä vielä niin kuin kehitettävää olisi, mutta kyllä mä tähän asti olen tyytyväinen.